Hyvät kuuntelijat, Korani-ohjelmamme on siis edennyt kymmenenteen toiseen jaksoonsa ja tänään meidän keskustelujemme aiheena on tämä luennan jakso, joka käsittelee suuraa 20 eli TH suuraa. Paikalla ovat asiantuntijamme imami Anas Hazar ja professori Jaakko Hämenanttila. Mitä Tästä haluaisitte sanoa tästä jaksosta. Tuntuu siltä, että Mooseksen tarina jatkuu tai sitä edelleenkin käsitellään. Nimenomaan. Tässä suorassa tämän heti alkaa Mooseksen tarinasta. Sen jälkeen, kun hän oli karannut Egyptistä ja saanut näitä kymmenen vuotta olla, olla paussa ja saanut omaa perhettään, niin sitten hän on tulossa takaisin sitten perheensä kanssa. Egyptiin päin. Ja siinä, siinä kerrotaan, miten hänestä tulee profeetta, että, että yön kylmyydessä, pimeässä, niin sitten hän näkee valon jossain lähellä vuorta, niin sitten hän lähtee etsimään tulta, jotta, jotta saadaan, saadaan, lämpöä hänen, hänen perheelleen. Niin sen sijaan hän löytää sitten, että siellä ei ole tavallista tulta, vaan Jumala ilmoittaa hänelle, että hän on pyhässä paikassa ja tekee hänestä profeetan. Ja antaa hänelle ne ihmeet, joita hän kantaisi mukanaan, mukanaan sitten äh, faraonille. Niin ilmoituksena että, ja vahvistuksena hänen profettuudesta. Ja äh, siinä myös tärkeänä on, että Jumala puhuu hänelle suoraan. Että hän on, hän on näistä äh, profetoista ainoa, jota, jota jolle puhe tuli suoraan. Että ilman, ilman enkelivälittäjä niin Jumala puhui hänelle suoraan. Ja hänellä oli suuri toive nähdä Jumala sen lisäksi, että Jumala puhui hänelle, mutta Jumala sanoi, että et pysty näkemään. Ainakin tämä toive ei, ei vielä ei, toteutu. Ei, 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 näillä silmillä, ei tässä, ei tässä elämässä. Ja. Joo, Moosissa nousee, nousee koko Koranissa yleensäkin ja tässä suuressa erityisesti aika keskeiseksi hahmoksi. Ja hän on todellakin tämä, niin kuin Arabiksi se ei ole, Jumala, on, puhunut. Eli tietyllä tavalla, jos ajatellaan, että profeettojen jonkinlaista järjestystä islamilaisessa ajattelussa, niin, niin toisaalta Korani itsekin korostaa, että, että profeetto on tavallaan tasaveroisia, mutta samaan aikaan sitten tulee kyllä selkeä semmoinen jaottelu, että tietyt ovat siellä ylempänä. Profeetta Muhammad on tietysti se kaikkein keskeisin profeetta, mutta sitten nämä, näitä, näiden suurten joukossa, kaikki merkityksellisempien joukossa, niin siellä tulee tosiaan Jeesuksen lisäksi Lisäksi juuri, juuri, Mooses on näitä, näitä kaikkien merkityksellisimpiä ja myöskin hänestä kerrotaan ehkä, ehkä, melkein eniten, eniten, tai ainakin on yksi niistä, joista kerrotaan eniten Koraanissa. Tähän nimenomaiseen suuraan tulee juuri täysi sarja näitä hänen tekemiään ihmeitä tai näkemiään ihmeitä, tuo palava pensas, joka, joka tässä niin aloittaa tämän tilanteen ja sitten, sitten, ne eri, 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 eri ihmeitä, joita Mooses pystyy sitten Jumalan luvalla tai Jumalan voimalla tekemään niin kuin tuo sauvan muuttuminen käärmeeksi ja, ja käden tuleminen esiin valkoisena. Tänne käteen se yhtäkkiä näyttää valkoiselta. Ja siinä on ajatuksena ollut se, että periaatteessa Jumala on lähettänyt profeettoja, jotka ovat aina tehneet aikakaudelle sopivia ihmeitä. Jeesus kuulemma tuli parantamisen aikakautena Galenossa, eli suunnilleen siinä aikaan kuuluisa kreikkalainen lääkäri. Ja Jeesus tuli silloin, ja silloin niin kuin hänen ihmeensä on ollut parantamiskyky. Ja Mooses taas tuli Egyptiin, joka oli taikureitten maa, ja niinpä hän, tekee taika, taikoja, jotka on voittavat nämä faraon taikurit. Ja sitten, kuten arabit erittäin mielellään sanovat, niin profetta Mohammed tuli maailman kaunopuheisimman kansan luokse, eli arabien luokse, ja sen takia juuri se Koranin kaunopuheisuus on se, mikä on sitten, mitä pidetään sitten Koranin ihmeenä. Mutta tässä tosiaan fokuksessa nyt Mooses. Entäpä tämä suuran nimi, tämä teho on suura, tämä on tavalliselle kuulijalle luultavasti hiukan vaikeasti avautuva, koska tämä ei viittaa tähän Mooseksen tarinaan, joka kuitenkin on tässä pääasiallisena sisältö. No, tämä kaksi kirjainta ja arvenkielisen arvenkielen kirjaimista, niin samalla tavalla kuten aikaisempia suuria, jotka alkoivat näillä, näillä kirjaimilla, niin tässä, tässä on ne kaksi kirjainta tässä alkuna. Niin, eli se jatkaa samalla tavalla kuten aikaisemmin, että tulee, tulee tämmöisiä Suuria, jossa on 1, 2, 3, 4 tai 5 kirjainta siinä, siinä alussa, niin arvenkielen kirjaimista. Ja nämä kaikki yhdessä muodostavat puolet arvenkielen kirjaimista. 14 eri kirjainta on käytetty kaikissa näissä. Niin ne on näitä arven kirjaimia, joilla Korani on tehty niin, että se edelleen se sama haaste jatkuu, jatkuu, tässäkin. Jotkut mieltävät sitä, alkavat käyttämään sitä nimenä nyky, nykyaikaan, niin jotkut pojat nimetään paha niin edelleen. Jotkut väittävät, että profeetan nimiä olisi, olisi paha, mutta ei ole mikään, mikä tukisi, tukisi, sitä, että näin, nimenomaan se olisi näin. Vaan tämä on jatko näille. näille. Se, että tässä suuressa on, on, tietysti poikkeuksellista, on se, että meillä on kolme suuraa, jossa nuo kirjaimet nousevat siihen suuran nimeen. Eli meillä on sitten Jaa Siinin suurat, eli JSn suura, ja sitten meillä on Kaafin, eli Kuun, kuun, niin kuin, kuun kirjaimen suura. Suura olemassa myöskin, että se on ehkä se, mikä siinä enemmän yllättää, että se tulee sinne otsikkoon asti. Mutta tosiaan suurien nimethän ovat niin kuin myöhemmin vakiintuneet, ja niin kuin me olemme kai jossain vaiheessa puhuneetkin, niin monilla suurilla on useampi kuin yksi. Nimi, eli pohjimmiltaan nuo nimet ovat alun perin olleet sellaisia, että tämä on se suure, jossa mainitaan kirjaimet TH siinä, siinä alussa tai TH, kuinka vain. Ja että ne eivät sillä tavalla ole niin kuin sitä, sitä Jumalan sanaa islamilaisen käsityksen mukaan. Jumalan sana alkaa vasta aina sitä, niin sanotusta basmala-formulasta, Jumalan armelian armahtajan nimeen. Siitä alkaa niin kuin varsinainen teksti. Suurien nimet ovat, ne ovat vakiintuneet, ne ovat konventionaalisia, mutta ne ovat kuitenkin ihmisten antamia islamilaisen dogmaattisen käsityksen mukaan. Mooseksen tarinahan on hyvin tuttu myös kristillisessä perinteessä. Ja tarinassa esiintyvät aiheelmat, kuten tässä jo mainittu palava pensas tai sauva tai kultainen vasikko ovat hyvin tuttuja myös kristillisen perinteen tuntijoille ja, ja raamatun lukijoille. Haluaisitteko sanoa jotakin tästä erosta, miten Mooseksen tarina on kerrottu tai miten sitä tulkitaan toisaalta Islamilaisessa perinteessä, eli nimenomaan Koranissa ja toisaalta kristillisessä yhteydessä. No, ainakin yksi keskeinen ero on se, että, että Mooses, kuten useimmat muutkin meille niin kuin ikään kuin raamatun henkilöt, jotka Koranissa esiintyvät, niin tulkitaan nimenomaan saman profeetta paradigman läpi. Eli siis meillähän, sanotaan vaikkapa Mooseksen ja, ja Abrahamin ja Jeesuksen roolit on hyvinkin erilaisia, että ne eivät asetu samaan kategoriaan. Islamissa sen sijaan katsotaan, että kaikki ovat profeettoja. Heillä on tietysti henkilökohtaisia eroja, mutta pohjimmiltaan heidän elämänsä on saman tyyppistä. heidän tehtävänsä on ollut sama. Eli ne ovat, ne ovat, niin lähempänä toisia ja muodostavat semmoisen juuri sen, sen profeetta paradigman. Sitten tietysti näissä on yksityiskohta eroja siellä täällä, mutta ne kuitenkin tavalla, tietyllä tavalla, siis ne, oikeastaan se, se suurin ero on ehkä se, että, että Mooseksen tarina kerrotaan palasina Koranissa, että Korani ei ole sillä tavalla, ei pyri kertomaan semmoista, että kaikki ikään kuin muosekseen liittyvä tieto yhteen kohtaan, ja siinä käytäisiin alusta loppuun systemaattisesti läpi, vaan Korani niin palaa aina uudelleen sinne kertomukseen aina uusissa suurissa, kertoo jonkun yhden aspektin lisää tai toistaa jonkun vanhan, joko samassa muodossa tai hiukan sitä modifioiden. Eli Korani on sillä tavalla, niin kuin, jos sitä pitäisi verrata niin niin vanhaan testamenttiin, niin voi sanoa, että Korani on ehkä niin kuin didaktisesti tehty, eli, eli Aivan niin kuin kristillisessä kirkossa asiat toistuu, niin samaten Koranissa asiat toistuu. Ja sitten Raamattu on enemmän niin käsikirjamainen, että jos olet kiinnostunut Mooseksesta, niin lue näiden, näiden Raamattun kirjojen jakeet niin putkeen. eikä ne on ne, mitä siellä on, ja sitten Mooses selkeä ikään kuin unohdetaan, eikä siihen palata enää toistamiseen. Et se, se tarinankerronnan rakenne on ehkä se kaikkein keskeisin ero. Tässä äh, muistetaan, että mä, mä en tiedä kuinka paljon Raamatussa mainitaan näitä, mutta, mutta esimerkiksi tässä Harun, Harun äh, Moseksen veli on myös profeetta, Niin, että, että juuri, juuri Moseksen pyynnöstä hän rukoili Jumalaa, että, että hän lähettäisi hänelle tuki, niin hän antoi hänelle sitten, että hänen veli voi olla myös profeetta, niin hän oli ehkä hyödyllisin äh, ihminen hänen veljelleen, niin oli oli Moses, että, että sitten tuli, tuli hänen veljestään myös profeetta. Niin, eli Moses oli lähettilänä ja sitten hänen veli oli profeetta. Niin tämä on tärkeää. Tässähän mainitaan aika lailla kuitenkin melkein, melkein koko, koko Mooseksen tarina tässä suurassa kuitenkin, että vaikka mennään edestakaisin siinä tarinassa, ensin, ensin, aloitetaan profeettuudesta, sitten, sitten palataan taakse hänen syntymänsä ja sitten mennään Mennään eteenpäin, niin siinähän kuitenkin kertyy aika paljon sen, siitä tarinasta tässä, tässä suorassa. Suinkaan tämä ei ole, ei ole ainoa, ainoa tarina, ta siis ainoa, ainoa asia tässä, tässä suorassa, niin tässä hän mainitaan tuomiopäivän tapahtumista, mitä tapahtuu maailmalle, ää, mitä tapahtuu vuorille, niin tämän, mainitaan sitten nämä jakeet 105 ja siitä eteenpäin, niin siinä on sellaisia tarinoja, sellaisia kertomuksia tulevasta. Ja myös kerrotaan jakessa 114, niin sitten mitä, mitä profetta tapasi tehdä. Kun tässä mainitsin alussa, että Moses hän sai ilmoituksen suoraan, suoraan, Jumalalta, niin profetta sai ilmoituksen, Koranin ilmoituksen Gabrielin kautta, niin hän yritti aina lukea yhdessä. Heti kun alkaa kuulemaan sitä, niin lukemaan, jotta hän muistaisi sitä ulkoa. Niin, niin tässä, tässä Jumala sanoi hänelle, että älä, älä ennen kuin olet kuullut sen loppuun vasta toista sen jälkeen niin että, että, kun sitten joku haluaa oppia jotain, myös opitaan sillä samalla tavalla, että, että ensin kuule luenta loppuun, sitten, sitten, toista perässä, niin että pystyt sitten sen, sen oppimaan, oppimaan, kunnolla. Eh, niin tämä, on tärkeä yksityiskohta tässä niin eh, mainittavaksi. Eh, ja tietenkin Aadamin tarina aikaisemmin, Aadam valitettavasti unohti käskyä niin, että kehotus olla unohtamatta käskyjä, kuten meidän esi teki. Kiitoksia. Ehkä voimme vetäytyä kuuntelemaan ja ravitsemaan mieltämme luennan parissa. 20. TH on suura. Jumalan armeliaan armahtajan nimeen. TH. Emme ole lähettäneet sinulle Korania, jotta olisit onneton, vaan varoitukseksi niille, jotka pelkäävät. Sen on lähettänyt hän, joka on luonut maan ja ylhäisen taivaan, armollinen, joka on noussut valtaistuimelleen. Hänelle kuuluu kaikki, mikä on taivaassa tai maassa tai niiden välissä tai maan alla. Puhu ääneen tai ole vaiti. Hän tietää kaiken, myös salaisuudet ja kätkössä olevan. Hän on Jumala. Ei ole muuta Jumalaa kuin hän. Hänelle kuuluvat kaikki kauneimmat nimet. Oletko kuullut Mooseksen tarinan? Kun hän näki tulen, hän sanoi perheelleen. Odottakaa tässä, minä käyn katsomassa tuota tulta. Ehkäpä saan siitä kipinän tai löydän siltä johdatuksen. Kun hän saapui sinne, hänelle huudettiin. Mooses, minä olen herrasi. Ota kengät jalastasi, sillä olet pyhässä tuvan laaksossa. Olen valinnut sinut. Kuuntele siis mitä sinulle ilmoitetaan. Minä olen Jumala. Ei ole muuta Jumalaa kuin minä. Palvon minua ja pidä rukouksesi minua muistaen. Hetki on koittava, vaikka minä pidänkin sen lähes salassa, jotta jokainen sielu saisi palkan teoistaan. Älkööt sinua estäkö kulkemasta oikealla tiellä ne, jotka eivät usko viimeiseen hetkeen, vaan seuraavat halujaan sillä silloin sinä joutuisit tuhon omaksi. Mitä sinulla on oikeassa kädessäsi Mooses? Mooses vastasi: Se on sauvani, johon nojaan ja jolla katkon lehviä lampaitteni syödä. Käytän minä sitä muuhunkin. Jumala sanoi: Heitä se maahan, Mooses. Mooses heitti sen, se muuttui käärmeeksi ja alkoi kiemurrella. Jumala sanoi: Ota se käteesi, äläkä pelkää, sillä me palautamme sen alkuperäiseen hahmoonsa. Työnnä kätesi kainaloosi, niin se tulee takaisin valkoisena, vaikka siinä ei ole mitään vikaa. Tämä on toinen merkki. Näin teemme näyttääksemme sinulle mahtavia merkkejämme. Mene Faaraan luo, sillä hän tekee väärin. Mooses vastasi. Herrani, huojenna minun mieltäni ja tee tehtäväni helpoksi. Avaa kieleni solmu niin, että he ymmärtäisivät puheeni. Anna minulle auttajaksi perheestäni veljeni Aaron, Vahvista hänen kauttansa voimiani ja tee hänestä minulle kumppani tehtävässäni, jotta me ylistäisimme kovasti sinua ja muistaisimme sinua usein. Sinä näet kyllä meidät. Jumala vastasi. Pyyntöihisi on suostuttu, Mooses. Olemme ennenkin olleet sinulle suopeita, kun annoimme äidillesi ilmoituksen. Pane hänet koriin ja heitä se mereen, niin meri heittää korin takaisin rannalle ja sen nostaa ylös eräs minun viholliseni ja lapsen vihollinen tuhlasin sinun rakkauttani jotta sinut kasvatettaisiin minun silmieni edessä sisaresi tuli kysymään haluatteko että opastan teidät jonkun luo joka voisi hoitaa häntä näin toimme sinut takaisin äidillesi jotta hän olisi rauhallisella mielellä eikä surisi sitten sinä tapoit erään miehen mutta me pelastimme sinut onnettomuudelta ja koettelimme sinua Viivyit monta vuotta midianilaisten luona, kunnes sait säädetyn ajan täyteen, Mooses, ja minä olin valmistanut sinut itseäni varten. Menkää nyt merkkieni kanssa, sinä ja veljesi, älkääkä väsykö muistamaan minua. Menkää Faaraon luo, sillä hän tekee väärin. Puhukaa hänelle kauniisti, jotta hän ottaisi varoituksen vastaan ja pelkäisi minua. He vastasivat. Herramme, me pelkäämme, että hän kohtelee meitä kaltoin ja tekee meille vääryyttä. Jumala vastasi. Älkää pelätkö, sillä minä olen teidän kanssanne. Minä kuulen ja näen kyllä. Menkää hänen luokseen ja sanokaa. Me olemme herrasi lähettiläitä. Päästä israelilaiset lähtemään kanssamme, äläkä enää rankaise heitä. Me olemme tuoneet merkin sinun herraltasi. Rauha niille, jotka kulkevat oikealla tiellä. Meille on ilmoitettu, että rangaistus odottaa niitä, jotka kieltävät ja kääntyvät pois. Farao kysyi. Kuka sitten on teidän herranne, Mooses? Hän vastasi. Meidän herramme on hän, joka antaa luoduilleen kaiken ja johdattaa heitä. Farao sanoi. Entä aikaisemmat sukupolvet? Mooses vastasi. Herrani tuntee heidät kirjassaan. Ei herrani eksy eikä unohda. Hän on antanut teille maan majaksi, tehnyt siihen tiet ja antanut sadetta taivaasta. Sen avulla olemme kasvattaneet erilaisia kasveja. Syökää ja paimentakaa karjaanne. Tässä on merkkejä ymmärtäville. Maasta me olemme teidät luoneet ja siihen me teidät palautamme ja sieltä me tuomme teidät esiin uudestaan. Me näytimme Faaraolle kaikki merkkimme, mutta hän kielsine, Kieltäytyi uskomasta ja sanoi. Tulitko ajamaan meidät pois maastamme taikuudellasi, Mooses? Me näytämme teille samanlaista taikuutta. Määrää meille sopivaan paikkaan aika, josta me kumpikin pidämme kiinni. Mooses sanoi, määräaikamme olkoon juhlapäivä. Koottakoon ihmiset aamupäiväksi. Farao kääntyi pois, punoi juonensa ja saapui määrättynä päivänä. Mooses sanoi heille, voi teitä älkää sepittäkö Jumalasta valheita, ettei hän tuhoaisi teitä rangaistuksellaan. Joka sepittää hänestä valheita, joutuu perikatoon. Faraon kokoamat taikurit kiistelivät siitä, mitä heidän olisi tehtävä, ja pitivät salaisen kokouksen. He sanoivat, nämä ovat kaksi taikuria, jotka haluavat ajaa tajoillaan meidät pois maastamme ja hävittää meidän erinomaiset tapamme. Punokaamme juonemme ja tulkaamme esiin kukin vuorollaan, joka tänään voittaa, se menestyy. Moosekselle he sanoivat: Mooses, nyt joko sinun pitää heittää tai sitten me heitämme ensin. Mooses vastasi: Heittäkää te ensin. Silloin hänestä näytti heidän taikojensa tähden siltä, kuin heidän köytensä ja sauvansa olisivat liikkuneet, kun ne oli heitetty maahan. Silloin Mooses tunsi sisimmässään pelkoa, mutta me sanoimme: Älä pelkää, sinä voitat heidät. Heitä se, mikä on oikeassa kädessäsi, niin se sieppaa heidän tekeleensä. Ne ovat vain taikurien temppuja. Joka harjoittaa taikuutta, se ei menesty, minne ikinä meneekin. Taikurit heittäytyivät maahan ja sanoivat, me uskomme Aaronin ja Mooseksen herraan. Farra huudahti, uskotteko te ennen kuin minä olen antanut siihen luvan? Mooses on teidän vanhimpanne, joka on opettanut teille taikuutta minä hakkautan teidän kätenne ja jalkanne ristikkäin poikki ja naulitutan teidät palmun runkoihin, niin tiedätte, kenen rangaistus on kovin ja kestävin. He vastasivat, emme me pidä sinua suuremmassa arvossa kuin saamiamme selkeitä todisteita ja häntä, joka on meidät luonut. Päätä mitä tahdot. Sinä päätät vain tämänpuoleisesta elämästä. Me uskomme Herraamme, jotta Hän antaisi meille anteeksi meidän syntimme ja sen taikuuden, johon olet meidät pakottanut. Jumala on parempi ja pysyvämpi kuin Sinä. Joka tulee Herransa eteen syntisenä, saa palkakseen helvetin, jossa Hän ei kuole eikä elä. Mutta joka tulee Hänen eteensä uskovana ja on tehnyt hyviä töitä, saa korkeimman palkan. Eedenin puutarhat, joiden notkelmissa virtaa puroja ja joissa Hän saa asua ikuisesti. Tämä on niiden palkka, jotka elävät puhtaina. Me annoimme Moosekselle ilmoituksen. Vie palvelijani yöllä mukanasi ja lyö sauvallasi heille kuiva tie keskelle merta, niin sinun ei tarvitse pelätä, että teidät saataisiin kiinni. Faarao ajoi heitä takaa joukkoineen, mutta meri peitti hänet alleen. Faarao eksytti kansansa eikä osannut sitä johdattaa. Israelilaiset, me pelastimme teidät vihollisiltanne ja teemme kanssanne liiton vuoren rinteillä. Me annoimme teille mannaa ja viiriäisiä. Syökää sitä hyvää, mitä annamme teille, mutta älkää tehkö väärin, ettei vihani lankeaisi teidän päällenne. Jonka päälle vihani lankeaa, se on tuhon oma. Mutta minä annan anteeksi sille, joka katuu, uskoo, tekee hyviä töitä ja kulkee oikealla tiellä. Mooses, miksi kiirehdit pois kansasi luota? Mooses vastasi. Tuolla he tulevat minun jäljessäni. Minä kiirehdin luoksesi, herrani, jotta olisit minun tyytyväinen. Jumala sanoi, olemme viekoitelleet kansaasi sen jälkeen, kun jätit heidät. Samarialainen johdatti heidät harhaan. Mooses palasi kansansa luo vihaisena ja onnettomana ja sanoi: Kansani, eikö herranne antanut teille kauniin lupauksen? Joko liitto kävi teille pitkäksi vai tahdoitteko, että päällenne lankeaa herranne viha ja siksi rikoitte liittoni? He vastasivat. Emme rikkoneet liittoasi omalla omaisuudellamme, vaan meille tuotiin monta kuormaa kansalta koottuja koruja ja ne me heitimme sulatusastiaan. Näin samarialainen oli ehdottanut. Hän teki heille vasikan, joka tuntui ammuvan. He sanoivat, tämä on meidän Jumalamme ja Mooseksen Jumala, Mooses on meidät unohtanut. Eivätkö he huomanneet, ettei se vastannut heille, eikä voinut vahingoittaa eikä hyödyttää heitä? Aaron sanoi heille jo aiemmin: Kansani, teitä vain koetellaan tällä. Teidän Herranne on armollinen. Seuratkaa minua ja totelkaa käskyäni. He vastasivat: Me emme lakkaa sitä palvomasta ennen kuin Mooses palaa luoksemme. Mooses sanoi palattuaan: Aaron, kun näit heidän harhaavan, mikä esti sinua seuraamasta minua? Etkö halunnut totella minua? Aaron vastasi. Veliseni, älä tartu minua parrasta, äläkä tukasta. Minä pelkäsin, että sinä sanoisit minun jakaneen Israelin kansan ja olen tottelematta sinun sanojasi. Mooses kysyi, miten on sinun laitasi samarialainen? Hän vastasi, näin mitä he eivät nähneet ja heitin kourallisen tomua profeetan perään. Näin sieluni viekoitteli minua. Moses sanoi, mene. Tässä elämässä sinun tulee sanoa, älkää koskeko minuun. Tuon puoleisessa sinua odottaa määräaika, jota et voi laiminlyödä. Katson nyt Jumalaasi, jota palvoit. Me sulatamme sen ja heitämme muruina mereen. Oikea Jumalamme on yksi Jumala. Ei ole muuta Jumalaa kuin hän, ja hänen tietonsa kattaa kaiken. Näin kerromme sinulle tarinoita siitä, mitä on aiemmin tapahtunut, ja annamme sinulle muistutuksen. Joka kääntyy siitä pois, saa ylösnousemuksen päivänä kantaa raskasta taakkaa ikuisesti. Se on paha kantamus ylösnousemuksen päivänä, kun pasuunaan puhalletaan ja me kokoamme syntiset yhteen. Silloin he ovat kalvenneet ja kuiskailevat keskenään. Mehän viivyimme vain kymmenen päivää haudassa. Me tiedämme parhaiten, mitä he sanovat. Se heistä, joka vaelsi parasta tietä, sanoo, ette te viipyneet kuin päivän. He kyselevät sinulta vuorista, sano. Herrasi jauhaa ne tuomion päivänä tomuksi ja jättää ne aukeaksi tasangoksi niin, ettet voi nähdä kohoutumia tai epätasaista maata. Silloin he seuraavat kutsujaa, joka ei ole kierro, ja äänet vaimenevat armollisen edessä, etkä voi kuulla muuta kuin kuiskauksia. Silloin toisen puolesta voi puhua vain se, jolle armollinen on antanut luvan ja jonka puheeseen hän on mieltynyt. Hän tietää, mitä ennen heitä on ollut ja mitä on heidän jälkeensä, mutta he eivät voi käsittää häntä. Ihmisten kasvoista loistaa silloin nöyryys elävää, pysyvää kohtaan. Ja se, joka kantaa taakkanaan vääryyttä, joutuu perikatoon. Joka uskoo ja tekee hyviä töitä. Sen ei tarvitse pelätä vääryyttä eikä sortoa. Näin olemme lähettäneet tämän arabiankielisenä Koraanina ja esittäneet siinä erilaisia varoituksia, jotta ihmiset pelkäisivät Jumalaa ja saisivat muistutuksen. Jumala, kuningas, totuus on ylhäinen. Älä kiirehdi korania ennen kuin se on ilmoitettu sinulle loppuun asti, vaan sano, Herrani, anna minulle enemmän tietoa. Aiemmin me teimme liiton Aadamin kanssa, mutta hän unohti sen, ja me huomasimme, ettei hän ollut päättäväinen. Me sanoimme enkeleille, kumartakaa Aadamia. Muut kumarsivat paitsi Iblis, joka kieltäytyi. Me sanoimme, Aadam, tämä on sinun ja vaimosi vihollinen. Älköön hän saako teitä ajetuksi paratiisista, ette tulisi onnettomaksi. Siellä sinun ei tarvitse nähdä nälkää eikä kärsiä alastomuudesta, ei olla janoinen eikä kuumissaan. Tämän jälkeen saatana kuiskutteli hänelle: Adam, haluatko, että näytän sinulle ikuisen elämän ja katoamattoman valtiuden puun? He söivät sen hedelmiä, huomasivat häpynsä ja alkoivat koota puutarhan lehvistä itselleen vaatteita. Adam ei totellut herraansa, vaan kulki harhaan. Tämän jälkeen hänen herransa valitsi hänet, oli hänelle armollinen ja johdatti häntä. Jumala sanoi: Syöksykää te kaksi paratiisista yhdessä, toinen toisenne vihollisena, mutta jos saatte minulta johdatuksen, ei sitä seuraava eksy eikä tule onnettomaksi. Joka kääntyy pois varoituksestani, saa tässä elämässä niukan osan, ja ylösnousemuksen päivänä me herätämme hänet henkiin sokeana, ja hän sanoo: Herrani, miksi herätit minut henkiin sokeana, vaikka olin näkevä? Jumala vastaa hänelle. Niin kuin merkkimme tulivat sinulle, mutta sinä unohdit ne, niin sinut itsesi unohdetaan tänä päivänä. Näin me palkitsemme kevytmieliset, jotka eivät uskoneet Herransa merkkeihin. Tuon puoleisen rangaistus on ankarin ja kestävin. Eikö edes se, että me olemme hävittäneet monia sukupolvia ennen heitä, saanut heitä kulkemaan oikealla tiellä, vaikka he käyvät paikoissa, joissa nämä ovat asuneet. Siinä on ymmärtäville merkkejä. Ellei herrasi sana olisi jo aiemmin tullut, olisi rangaistus ja määräaika jo saapunut. Kestä kärsivällisesti heidän puheensa ja ylistä herrasi kunniaa ennen auringon nousua ja ennen sen laskua ja ylistä yön hetkinä ja päivän molemmin puolin, jotta menestyisit. Älä käännä katsettasi siihen tämän maailman ihanuuteen, jonka olemme antaneet joillekin heistä koetellaksemme heitä sillä. Herrasi suoma osa on parempi ja pysyvämpi. Käske perhettäsi rukoilemaan ja ole itse kärsivällinen rukouksessasi. Emme me halua sinulta elatusta, vaan päinvastoin elätämme sinua. Lopuksi hurskaat menestyvät. He kysyvät, miksi hän ei tuo meille merkkiä herraltaan, Eivätkö he siis ole nähneet aiempien kirjojen selvää todistusta? Jos olisimme tuhonneet heidät rangaistuksellamme ennen tätä, he olisivat sanoneet: Herramme, miksi et lähettänyt meille lähettilästä niin, että olisimme voineet seurata sinun merkkejäsi ennen kuin jouduimme nöyryytykseen ja häpeään? Sano. Kaikki odottavat. Odottakaa siis tekin. Kyllä te vielä saatte tietää, kuka kulkee oikealla tiellä ja kenellä on johdatus.